Kuulitko Linkin Parkissa? Mitä? Morjesta kaikille ja tervetuloa taas katsomaan uutta videoa. Tänään on erittäin kaunis päivä ja todella kylmä. Ja me tultiin Aaronin kanssa testaamaan mahdollisesti, ainakin huhujen mukaan, Suomen parasta talvirata. Ainakin parhaassa kunnossa oleva. Mä en tiedä, saiko tästä joku paikallinen idean irti, että mihin me tultiin, mutta tästä nyt ainakin sitten ehkä selviää, mihin me tultiin. Eli mihin me tultiin? Hämeenlinnaan, Viisarin radalle. Hämeenlinnaan, tosiaan Viisarin frisbeegolf radalle. Täällä on miinus 20 astetta, mutta se ei meitä haittaa. Tultiin testata tää rata. Mä en oo ennen ikinä Viisarissa käynyt edes kesällä. Onko Aaron? Aaron on kesällä käynyt, mutta talvella ei ole kumpikaan käynyt. Ja mulle vinkattiin, että tää on mahdollisesti Suomen paras talvirata. Niin katsotaan, pitääkö se paikkaansa. Noni. Sitten heti ykkösväylä. Palkaa taas mittaa. 65 metriä. About 65, vähän yläkään. 65. Lähdetään suorittaa. Pakko kyllä tälle heti niinku jo muutama väylän jälkeen niin sano, että aika kivasti on täällä niinku oikeesti tasatettu nää. Et tästä mulle niinku just toi yks poikasen Saku, terveisiä Sakulle, niin Saku kertoi, että täällä joku henkilö siis lanaa näitä väyliä ilmeisesti niinku ihan päivittäin useita tunteja. Niin on kyllä nyt ainakin ensimmäisten väylien perusteella aika kova duuni tehty täällä radan eteen. Tässäkin väylällä niin on kyllä niin kuin hyvää duunia tehty. Tää on vedetty kunnolla tasoitettu toi kaikki, niin kuin käytännössä mikä alue on pelissä. No niin, rakkaat katselijat ja ystävät ja ketä siellä nyt onkaan, niin 2021 vuoden ensimmäinen hole in one, se on nyt. Tiipäritkin on melkein kokonaan putsattu ainakin tässä nyt joillain väylillä. Mikä on fiilis ensimmäisten väylien jälkeen radasta? Kyllä meikä dikkaa ainakin. Tykkäsin heti näistä poluista kun tuli tänne ja löytää kaikki kiekot. Kyllä. Peukut ylös. Jatketaan pelaamista. Katsotaan pysyykö rata yhtä hyvän loppuun asti. Tuolla näkyy kori. Joo, palkaa taas pitkä. Joo, kuka 80? 70. Ehkä 70. Aika tollanen tiukka low ceiling. Ei oo mikään maailman helpoin heitto. Katsotaan mitä käy. Ei oo. Ai. No on vaikea väylä. Nyt on mun paikka iskee. Aaron otti toi ensimmäisen puun. Ei osuta ainakaan samaa, niin ihan hyvä loppu tuolta varmaan.
Näitä varmaan tulee ihan samaa puu. Kato. Mihin se osuu? Ei. Ah! Näytti kyllä hyvältä. Täältä ei olla kyllä lanattu. Et jos te näette Hämeenlinnan pojat, niin voisitte vetää tän metankin. Mä veikkaan, että tarkoitus on pysyä kuitenkin täällä väylillä, mitkä on lanattu. Ei. Kyllä suuri osa heittää tän. Tän vuoden ensimmäinen yli 20 metrin putti sisään. Ei niitä ollu. Ei niitä ollu. Joo, reenaamaan. Nyt tuli ensimmäinen miinus tälle radalle. Vähän on nextii kylttei. Tossa oli alussa oli muutama niitä, eiks ollu? Oli joo. Oli, mut tossa nyt kyllä täältä on parit väylät. En mä tiedä, voisi olla, että niitä on niinku rikottu tai pöllitty, mut nyt me tultiin vahingossa tälle. Tää oli varmaan 12 väylä, kun 7 väylä etettiin vissiinkin. Joo, 7 on vielä kateissa. Niin. Kyllä, eli ensimmäinen kehitysidea, lisää nextii kylttei. Muuten ei vielä valittamista. Ja perus. Heti kun on valittanut jostain, niin no. Täällähän se kyltti sitten olikin maassa. Oltiin vähän liian innokkaita. Olisi pitänyt odottaa vielä parikymmentä askelta, niin olisi toinen. Otetaan takas toi äskenen. Tää on varmaan tuolla näkyy. Tuolta noin löytyy meidän kori. Tää on aika pitkä olonen. Mä veikkaan, että tää on jopa. Tää on varmaan tän väylän radan pisin väylä, oiskohan tää? Joo, kyllä se on. Paljonkohan tää ois? 90 metriä. Eli ei täällä niinku. Ei täällä ihan kuitenkaan noit neppiväyliä, että ainakin yks täällä oli vähän pidempi. Tollus mäkihän. Mukava pelata silloin, kun ei oo puuterilunta, mistä etsii. Se on kuitenkin varmaan tän talvifrisbeegolfin niinku isoin suola. Se, että kun on lunta ja joutuu etsiä kiekkoa sieltä lumen alta, niin se on kyllä. Tää on kyllä aika bonari, ettei oo puuterilunta täällä väylillä. Väinön juttu. Ei toimi. Perhana Väinö. Töissä. Kaikille, jotka sanoo, että menet töihin, niin täällä mä oon. Yhteisen hyvän vuoksi. Linkin parkissa. What's a floma? Ois hauska saada videolla. Äkkiä, mun nauha loppuu. Jonnet ei muista. Onne! Mikä se on? Onne! Linkin parkissa. Linkin parkissa. Nättiä. Joo, ei me mitään fribaa tultu kuvaa. Tää on luontodokumentti. Täältä löytyy vissi joku mando. Kori on tuolla. Ja tiipäri on tuolla. Oi! Alikseen! On se nälkäinen. Ei käynyt tuksi. Tänne jouduttiin. Ei käynyt kuksi. Mä en tiedä. Miksi ei käy kuksi? Ei se aina käy. Onks se niinku, että jos heittää huonosti, niin Sitten saa huono heito. Joo, se menee just näin. Okei. Näin siinä. Putilla korjata. Antsa väbä. Laita vähän.
Antero vähän mouku. All right. Joo. Pidetään noin salaisuutena noin Antero. Minkäs tyyppinen? Tällainen. Nyt on aika helppo väylä. Olkaa. Tää ei oo kyllä pitkä. Aikkaa, tää on vaan... Olisiko tää? Tää on ehkä 35, 40 metriä. 40 metriä. 40 metriä. Eli nyt on pakko ottaa holy one. Kyllä me otetaan nyt se. Lähellä. Mitä? Pakko vielä vähän kyllä puhua tästä. Kyllä täällä on niinku, kyllä täällä on vaivaa nähty tähän niinku radan eteen, että nää on käyty tasoittaa nää puuterilumet pois. En tiedä onko, okei, Jyväskylässä on vissiin sellainen yksi rata, missä on samalla tavalla tasoitettu nää lumet, mut ei oo kyllä hirveen monella. Että aika siisti juttu ja muuten pitäis ehkä ottaa mallia tällaisesta. Voisikohan Jarno tehdä keinukallio tällaisesta? Taas on kapea väylä. Joo, väylä. Olisiko 14? Korihan näyttäisi olevan tuolla polun päässä. Ei mikään niinku monimutkainen väylä, mut aika kyllä semi tatsi. Pikkupuksilla. On se tatsi äijä. Tää on tutun näköinen väylä. Tää mä oon niinku nähnyt kyllä jossain videossa. Onko maistuttaa kotiin? Okei, sen jälkeen. Tässä on heittää kyllä. Säkin varmaan katsoit tuota. Okei, hei. Otetaan uusi tähän, ei kerrota kenellekään. Eka otto, aika vaikea väylä. Miten nää on oikeesti päätä tehdä? Viisarin 15 väylä kräkättä, ei tarvi ollut kuin kääpiä. Noniin, joo. Niin kuin tästä varmaan näkeekin, että enää ei olla viisarissa. Meillä kävi semmonen, että kun mä kuvaan täällä mun puhelimella näitä videoita, niin mulla on tossa tommonen ulkoinen mikki, niin mun loppu akku, mä joudun laittaa ton laturin kiinni. Ja sitten siinä oli mennyt
parilta viimeisen väylän plus se meidän lopetusklippi oli mennyt niinku äänet sekasi, että kuuluu semmoista robottiääntä, niin ei laita niitä tähän, vaan otetaan tässä tää videon lopetus. Mut tosiaan käytiin toi viisari testaamassa, talvirata paljon kehuttu, ja kyllä mä voin sanoa nyt tälleen Jessin jälkeen, että kehut pitää kyllä paikkansa, että tosi hyvää duunia Hämeenlinnassa tehty, ja rata on ihan tosi hyvä tähän talvifrisbeegolfaamiseen. Väylät on ajettu sileeksi, tiipädeistä on pidetty hyvää kuolta, plus aika monipuolinen rata, kivoi pikkusin, niinku, ei niin pitkiä väyliä, mut siis monipuolinen rata, ja talvella on muutenkin kiva ainakin mun ja Aaronin mielestä, kummankin mielestä, niinku, tosi kiva pelaa semmosia enemmän touchiväyliä, eikä heittää kovaa, ettei paikat hajoa. Niin oli kyllä niinku viisarille kyllä ihan niinku melkein 5/5 talviradaksi. Et jos nyt pitäisi sanoa Suomen paras talvirata, niin tähän mennessä ainakin mun osalta Suomen paras talvirata, mitä mä oon pelannut tähän mennessä. Ja oikeesti hyvinkään, kun Hämeenlinnassa on tehty hyvää duunia ton eteen. Mut eihän siinä. Tää oli tämmönen video tällä kertaa, ja heittäkää ihmeessä kommentteihin, että ootte sitten käynyt viisarissa pelaa, tai onks teille joku oma mielipide, mikä on Suomen paras talvirata tälleen talvella pelata. Ja muistakaa tykätä videosta, jos tykkäsitte, ja tilata kanava, niin kuin aina. Eihän siinä, jatketaan ensi kerralla, eli ensi viikolla. Se on morjesta.